työpaikassa mulle on varmaan tärkeintä se, että se työ on mielekästä. Tärkeintä työpaikassa on, että pystyy itse vaikuttamaan työnsä sisältöön mahdollisimman paljon. No, mulle tärkeintä työssä on oikeastaan lopputulos, että mitä sillä työllä saa aikaiseksi. Mä uskon siihen, mitä mä teen, ja mä pystyn oikeasti auttamaan ihmisiä. Työ pitää olla semmoista, että se sopii itselleen, että itse teen projektitöitä ja ne on vaihtelevia. Monen pallon ilmassa pitämistä, joka on osaltaan haastavaa, mutta sitten toisaalta myös tosi antoisaa. Omat onnistumiset tavoitteisiin pääsen on myöskin ehkä ensisijaisesti ne, että tiimit ja läheiset niin kuin kollegat pääsee omiin tavoitteisiin. Pääsen haastaa itseäni ja sekä siinä on sitten tiimi, joka tukee mua ja pystyy myös antaa sitä tukea heille. Tehdään yhdessä kohti yhteisiä tavoitteita. Se, että saa tehdä uusia hienoja juttuja parhaiden kollegoiden kanssa. No, tärkeintä on tietenkin hyvä työkaveri. Se on se ykkösjuttu. Mukavia, luotettavia. Nuorekkaita ja fiksuja ja oikein semmoinen asiantuntijatiimi mun mielestä meillä on kasassa. Innostavia ja positiivisia ja tavoitteellisia. Hienoja ihmisiä, hyviä persoonia. Jokainen on kuitenkin yksilö ja tärkeää totta kai se, että nimenomaan ne yksilöt muodostaa sitten kokonaisen tiimin. Vaikka kaikki on erilaisia, niin me ajatellaan tietyistä tärkeistä asioista samalla tavalla ja se tekee niin kuin kaikesta helppoa. Kemiat kohtaa todella hyvin ja meillä on todella hilpeätä tehdä töitä. Hauska, rento meininki meidän koko tiimissä, että tänäänkin mennään itse asiassa tiimillä just yhdessä vähän kokkaamaan yhden tiimiläisen luokse. Ne on hienoja ihmisiä ja oikeasti ne tekee asian sydämellä ja järjellä. Se on hieno kombinaatio.